täällä Kiurun vielä käymässä ja tuli morjistamaan Petri Nykorttia. Ne mulle laittoi viestiä tuossa, että tulehan pyörähtämään morjistamaan Kiuruvuelle ja pitää tässä kohta mennä tuonne. Ja minä olen täällä tämmössä paikassa täällä Kiuruvuelle ja täällähän on sitten tämmönen kaveri ensimmäisenä. Morjesta. No mitä Petri? Täällä ollaan Kiuruvedellä ja päkkärillä istuskellaan ja joo, täällä sitä ollaan ja ihmetellään tätä maailman mennä. Ei tässä mitään. Ja upeeta, että täällä on itse pottukuningaskin päässyt paikalle. Joo, pitihän se tulla käymään kun näin lähellä. Kyllä, kyllä. Ihan kiveheton piässä, niin aina pitää tulla kahtomaan silloin miehiä, että mitäs miehiä täällä on. Ja taitaa olla ensimmäistä kertaa Kiuruvedellä täällä ihan, että mielenkiintoista ja odottelen iltaa tässä ihan innolla. Mihinkä saakka se sun keikka tänne on? Varmaan puolen yksi. Joo, puolen yön jälkeen ollaan yleensä vedelty. Joo. Tänään oli niin puoli yksi. Joo. Ja siellähän on Bratwursti. Siellähän Bratwursti tanssityttö. Tanssityttö. Ranskalainen performanssitaiteilija Kanadasta. Minkä sellaista kuvia tästä on tänään luvassa? Onko, näkyykö munat? Sitä ei ikinä tiedä, mutta todennäköisesti. Eilehän oli tosi kiivas eturivi yleisö, oli takaisin mukaan vaatteet melkein riakaleiksi, että eilen näkyy ainakin. Eturivin ligoille, että aika kova kourasia on, että mullakin on välillä kädet ihan verillä, kun siellä raavitaan niin. Ja kaikkea, että se on kovaa hommaa, että mä välillä säälin Bratwurstia, että kun siellä puristellaan, kun ne kiveksetkin, niin ne on herkät. Onhan ne, ei. Eihän siinä. Pitää olla, tiedätkö sä? Ei kananmunaa puristella kädessä täysin. Hellä olla, että ei passa munista ruveta repimään. Joo, ei, se on rajua homma. Iso iltaa lupaa Kiuruvesi, kun on, taitaa tulla paikka tupaten täyteen, ainakin mitä boss tuolla ylhäällä puhuu, että hurjasti mennyt lippua etukäteen ja näin, niin joo, ja siitä tuosta tullaan, kato Iisalmesta vielä paikalliset pimpsalorat. Ai että! Paikalliset pimpsalorat! Siinä kuule passoo olla kuulelle. Kyllä, kyllä. Petrikki, sä oot samanlaista pilliä. Mitenkä se vuorosti, kun sulla on, kato, sun tommonen akken pillun nuolemisparta, niin kyllä. Tuollahan sitä passoa höylätä kuule. Kutitella vähän. Päättää eilisestä vielä pilluhaasta paras. Ei haista. Mä tulin pysyyn aina siellä pohjoispäin, jos mä en lähde sinne tuolla. Mä en kyllä ymmärrä näitä äijä, kun näin, niin ton pillun nuolemisen päälle ymmärrän mitään. Joo, se on niinku upeeta homma. On. Sehän se on se kaiken suola siinä, että ensin sulla kato oikein tyylitellä siinä. Ja kyllä. Riippuu tietenkin vähän tapauksista, mutta kyllä nyt sillä tavalla, että kun semmoiseen himoon ja semmoiseen haippiin pääsee, niin vähän pillua pitää. Totta kai. Sehän se tavallaan, kato, kun sitä tullut se aroomit ja ne nokka, niin sehän oikein kato oikein sillä, niin kyllä. Pääs se kunnon vaattiin sitä. Aroomit nokkaa. Ai vittu, upea. Näin se on. Joo, teillä on rento meininki, Petri siellä istuu ja muina miehinä ja tyyntä ennen myrskyä. Niin. Harmi, kun sä et pääse jäämään tänne nyt iltaa viettään, kun sulla on kulma joku. Mulla on tuossa pikkujuttuja, mutta pikkujuttuja, mutta Kiirettä on. Mutta kyllähän kato joku kerta vielä tuossa, niin joo. Kyllähän niitä tullaan tuossa, niin Iisalmassa jos tulette käymään, niin sitten pidetään kyllä semmoset kekkerit, että sitten pidetään kekkerit. Kyllä, kyllä. Ei se mitään, tämmöiset tunnelmat tietää. Joo. Kiuruveita. Kiuruvesi. Joo, ei mitään, lopetellaan tieltä tähän. Haluaako Petri vielä loppuun sanoa jotkut terveiset? Eipä tässä mitään, siis upeeta. Jatketaan hommia täällä päin, jatketaan hommia ja siellä päässä ja ei mitään. Joo. Lippu korkealla. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. No, nyt on käyty Petriä morjastamassa ja Bratwurstia ja kumppaneita ja todella mukavia miehiä. Miehiä, että viihyn kyllä Pookin kanssa hyvin, että hyvin tullut juttu Pookin kanssa, että sovittiin tuossa, että joku kerta
Vaasko tullut joku tilaisuus tässä lähellä avatta tuolla, niin otetaan sitten kuppia vähän ja näin poispäin. Että eiköhän siitä saa ihan varmaan sitten mukava savottoaikka kun näin poispäin. Joo, siinä vielä Petriltä saa tuommoisen paijan ja noin. Kiitos vaan Petrille ja pojille paijasta.